Tiehän on semmonen puukkosolomu siihen. Puukkosolomu? Niin. Sulla ei oo mitään keppiä, että kantais vaan läpi ja... Ei joo. Osta nyt ottaa se toinen ahkio, mutta nää oli vähän epävarma. Hyvä aho. Epävarma tästä tilanteesta. Mutta ihan oikeesti hyvän näköinen aho. Mä en pysyin. Mihinkä se löi, kun en pysyin? Nyt tämä pitää sua. Tätä ei oo karkkutti, jos vaan tulla. Et tulla. On aika jämäkkä. Onko haaki? On hyvä ahon. Seiskasenttinen SF4-vitu. Paljonko tässä on vaihtu? Vai jo 9 metriä? Pysyn. Kato tossa on tosko morrille vielä tuosta. Tuohan on haaki. Välivesi morri haaki. Ves irti. Onneksi ei katkunut siivuja. Välivesi morri haaki. Yritti minun kultamorri viin, mutta epäonnistunut. Välikatsaus. Muutaman paremman kala on karkkuuttanut, en ole sunnut pysymään ja sitten Toni soitti, että se oli sun muutamia ahvenia, niin tuli tänne Tonin vierelle sitten. Niin... Oon, sä kato tuossa, on jo ihan pari tämmöstä ihan... Ja hyvä. Hyvä ahventa. Muutama pienempi, on mullakin kyllä niitä pieniä, ei se mitään, mutta... Näen se äkkiä, niin tilanteet muuttuu. 10 metriä on tossa vettä ja... Pikkuinen parvi on tossa. Ei lähde hakemaan, että pikku small fishille. Katsotaan tästä. Katsotaan sitä parvea, minkä näköinen se tossa on. Ei näe koko parvea. Tuolla se parvi näkyy. Siinä ei montoa oo ja ei ne isoja oo, mutta... Otellaan tossa, jos pyörittäis sitä kyy, että tulisiko sitä vähän parempaa tähän.
tuli vielä kiertämään nämä samat avarat, mistä minä aamulla sain. Tämä on semmonen syvänten pussin pohjavua ja se on pari luottoa tuossa edessä. Sitten tiellä sitä näkyy vähän matalemmassa, semmonen 8 metrin kantturoilla oli sitten aamulla ja sitten se vähän syvempää meni. Sitten se hävisi. Tuolla on tää kyyväkki. Mutta tota, on vähän semmoista nihkeetä ollut tänne. Onneksi ruokakalat ollaan suotuttu, vaikka ei mitään rytiltä ollutkaan. Jottain sen nyt. Katsotaan se vielä yhden tai kaksi ahventa antas. Puolesta tuntia, varrella tuntia on väliaikkoja. Sitten me lähdetään. Katsotaan tältä pussin pohjasta, onko teillä jotain. Uitellaan tuo 10 senttistä small officeissa. Siitä joku ehkä vähän innostuu. Näyttää kyllä haavailta kun haaki. On mitä haaki pois. No. Minkä kokoinen haaki oot? No. Nap. Onko se tämä sama haaki, mikä oli äsken minun morrissakin? Ei antau, ei. Ei kyllä nyt 20 kiloa. Kato! Ei tämä tule ikinä. Tässäkö se tämä loppupäivä mainitsi? No ei se mitään. Jos se tulisi ylös, niin pitäisi sitä haakipullia käy. Pihitkin on tuolla ettelyni, en sano nostettu. Millähän minä... Saatko minä ne pihit? Ei kun viipi kaikki siivatka siitä. Jos tuon nyt hirveen iso on, niin minä sitten otan. Nää äppärin on joku 3-4 kiloa. No. Joo, just semmonen 3-4 kiloa. Olisiko se nyt antautus tuosta? Nyt se sattuu se siima katket. Ja sanoi pyhitkin, että en mä ois kiinni. No se on semmonen. No on se vähän isompi ehkä kuin 4 kiloa. Siellä on 10 senttinen kitus. Älä pure nyt, kun minä otan poikkeen tuon. Se on kyllä kovin kummasti kiinni. Älä pure! Hyvä ruokahaakin. Eikö oo? Tullo uusta. Nyt etää mitään. Jos ei käynyt poikki. Eri ahvi. Tullaan eri puolelta.
Ei lähde tulemaan. Katsotaan kun multa pettää valtti ekana. Noossa. En varmaan saa zoomattua videolle tätä, mutta on niin etterässä näet sitä. Nyt tullut puoli metriä. No eikö se tuo isompi ollut? Minä olen ottanut puoli kiloa ainakin. Mutta ei. Hyvä, ettei alakopia lähtenyt sijoittaa. Olen nyt semmonen vatstari. Sillä tuntuu koukku piti laittua tänne. Koukku piti laittua näin tänne. Niin sillä se on tulla ees. On tosi hyvä, ettei alakopia sijoittaa lähtenyt. Joo, eipä teillä mitään nää ennen, niin ystävät hyvät, reissu on tullut päätökseen ja tuossa on nuo minun kalat. Vai joku sellainen läpyykkä ja muutamia sinttiä ja pari tämmöstä fileerattavua. Aika. No en minä osaa sanoa, kyllä minä oon ihan tyytyväinen. En mitään hirveitä tykitystä tänne alun. Katsotaan vielä nuo toneen kalat tuolta käyvän koppamissa toneen kyytiin. Toni kyyttiin tosta ja lähdetään ajelemaan Aatolle ja takas niille siiä, niin pien tuossa Aatolla vielä semmosen loppupuheen, niin vähän tästä päivästä juttua vielä. No niin, kopataanpa Toni kyyttiin tosta ja katsotaan mitä sillä Tonilla oli. Millä sä saat näitä, kun en ollut ihan muista, että pikkusella Svanfissilläkö? 7 senttinen, se piti olla tänne. Hileet. Ja toinen mikä piti tänne olla ne hileet. Muutamia on pieniä niinku minullakin ja kolme tai neljä semmoista ihan ok vileeroitavua. Kyllähän niitä kertyy. Nyt vedettä makkarapaista pistekin puraittaan tieltä. Otetta, kato kun jäätö. Tonne hinnaksi ja lähdetään kotiin. No niin, ollaan Aatolle selviytynyt. Eipä siinä mennyt montaa minuuttia. Montaa minuuttia, mutta ei hirveesti tullu rupatantua tuolla jäällä, kun tuo keli oli vähän tuommoinen mitä oli ja kalatilanteet aika harvassa, niin mutta sen verran kerron, että ottipeleistä, että nehän kaikki kysyy on ottipeliä, niin small fish 7 ja 10 senttiä ja tämmöstä hileittä piti olla tänne, että muuta ei kyllä oikein ei oikein napsunut kyllä oikein muutenkaan, että vähän oli semmonen päivä. Tosiaan paikka oli semmonen syvänteen pussi ja siinä oli semmonen pieni harjani siinä vieressä. Vierestä sitä pilikittiin ja en arvottu lähteä tuonne lumeille, kun siellä on tosiaan niin 5 senttiä varmaan on jäätä tulla lumeilla, että oltiin tuolla laikkupaikkoon. Ihan hyvä, kaloja saatiin ja Pajia 100 kilometriä kotiin, että olisi oottanut, että olisi jotta enemmänkin, mutta ei siinä mitään suotiin jotta. Ja jos herää kysymyksiä, niin kysykää. Ja siiman paksuus 0,35, kun aina joku kysyy, niin 0,35 oli siima aina. Hyvä. Viimeiset kamat tuosta kyyttiin ja lähdemme körryyttelemään. Me palataan seuraavalla kalavideolla, se on morista.